Hola, meikäläisen nimi on Jontaloksi ja tervetuloa uuteen videoon pari tai video ajan oneen. Mä annan aiheen hypettäinen vlogi 7 kautta soto. Joo. Kyllä näin on. Se on sitten siinä mun mestari kesä. Joo. Äkkiä se menikin. Joo. Kohtaan syyskuu 3 päivän päästä on. Syyskuu, eli maanantai, tiistai, maanantai, tiistai, keskiviikon jälkeen on. Eli torstaina on syyskuu. Ja torstaina on taas uusi maratoni. Joo. Näin on. Ajatellaan Ivanin suulirokista, kun keikasta on nyt vuosi sitten. Näin poispäin. En tiedä kuinka paljon tänään tulee videoina tänne kanavalle. Aika paljon. Joo. Kyllä. Huomenna on taas tiistai. Että joo. Mut joo, sommaro. Tilaa kanavaa Jontuloks. Ei mun mitään muuta.